Mikä on osake, mitä niillä tekee ja miksi niitä kannattaisi omistaa? Käydään nämä asiat läpi tässä videossa. Tiesitkö, että osakemarkkinat on ollut olemassa jo satoja vuosia? Mä voisin vähän taustottaa tätä koko hommaa ennen kuin lähdetään liikkeelle kunnolla, niin pienellä tarinalla. Joskus kauan sitten, kun merenkulusta oli tullut just kova sana ja tavaraa rajattiin paikasta toiseen ympäri maapalloa. Nämä laivareissut tuli aika isoja projekteja, ne maksoi ihan hirveästi, joten yksi henkilö ei millään pystynyt rahoittamaan tätä kaikkea. Siitä syystä tämä yksi tyyppi rupesi myymään osuuksia siitä koko laivareissusta muille tyypeille, jotta hän sai sitten isomman paketin kasaan rahaa, jotta tämä laivamatka pystyttiin toteuttamaan. Ja nyt sitten kun vietiin silkkiä ja mausteita ympäri maailman, niin sitten nämä kaikki tyypit, jotka oli sijoittaneet tähän laivareissuun, niin sai sitten totta kai osan niistä voitoista itsellään. Ja nyt kun nämä laivamatkat menesty, niin nämä tyypit, jotka oli alun perin sijoittaneet siihen laivareissuun, niin halusikin sitten tehdä niillä tuotoillaan jotain muuta. Sanotaan nyt vaikka, että siellä joku haluaa sitten ostaa vaikka näillä tuotoilla uuden ison hienon kämpän tai jonkun hevosrattaat tai jotain vastaavaa, niin hän sitten myykin niitä osuuksia eteenpäin jollekin seuraavalle tyypille, joka haluaisi olla kumminkin mukana tässä sijoituksessa. Ja näin käytännössä osakemarkkinat on saaneet alkunsa. Mutta totta kai osakemarkkinat on kehittyneet aika paljon niistä laivamatkoista tähän nykypäivään. Mutta perusajatus on pysynyt edelleen samana. Kun sä ostat osakkeen, niin sä omistat pienen palan yritystä. Otetaan esimerkiksi nyt vaikka jäätelökioski. Sulla on jätskikiska, sä myyt jätskiä siitä päivittäin, yhtäkkiä sä keksit jonkun ihan eeppisen kovan maun, se myy niin paljon, että siellä on niinku jonoksasti porukkaa se sun kiskalla, ja sä haluaisit laajentaa sun toimintaa. Sen sijaan, että sä lampsisit pankkiin hakea lainaa, niin sä voitkin vähän sellainen niin leijonanluola tyyppisesti mennä myymään tätä sun bisnesideaa vaikka sun kavereille. Että hei, tässä on sulle tämmönen hyvä bisnesidea jätskikiska, joka myy ihan sairaan hyvin, anna mulle 10 000, niin sä saat puolet sen jäätelökioskon tuotoista. Okei, kaveri antaa sulle sen 10 000, sä rakennat uuden kiskan, nyt sä myyt lisää ja enemmän jätskiä, kaikki menee tosi hyvin, mutta koska sä sait sen 10 000 sieltä kaverilta tähän laajennukseen, niin nyt saat kumminkin velkaa 50% kaikesta siitä, mitä sä tuotat niillä sun jätskikiskoilla. Eli tämä osakkeiden myyminen niille sijoittajille on eräänlainen tapa sille yritykselle saada rahaa erilaisiin toimintoihin. Kun sä ostat osakkeen, niin sä autat samalla sitä yritystä, mutta samalla sulla on mahdollisuus hyötyä sen yrityksen menestyksestä. Osakkeenomistajana sä voit hyötyä kahdella tapaa. Se yritys maksaa sulle osinkoa. Eli jos yritys tekee voittoa, sillä on hirveä kasa rahaa, se ei oikein tiedä mitä sillä rahalla tekisi, niin se voi maksaa sen niille osakkeen omistajille ikään kuin kiitoksena siitä, että he on osakkeen omistajia. Toinen keino on se, että jos se yritys menestyy ja se yrityksen arvo nousee, niin sehän tarkoittaa sitä, että sen osakkeenkin arvo nousee, jolloin sä voit myydä sen osakkeen kalliimmalla pois. Eli sä saat sen arvon nousun kautta sen tuoton. Osakkeiden arvot ei kuitenkaan aina nouse, ne voi myös laskea. Mistä tämä nyt sitten johtuu? Osakkeiden hinta määräytyy ihan sitä kautta, että mihin hintaan kukin on valmis ostamaan ja myymään niitä osakkeita. Eli jos nyt otetaan se esimerkki, että siellä on se pieni jäskikiska, josta sä omistat niitä osakkeita, sä maksoit niistä vielä suhteellisen vähän, koska sillä ei ollut bisnestä vielä ihan hirveästi. Se business laajenee, se kasvaa, uusia liikkeitä tulee joka puolelle, ne myy jätski ihan sairaan paljon ja yhtäkkiä se business kukoistaakin, niin saattaa olla, että joku on siinä vieressä valmis maksaa niistä sun omistamista osakkeista enemmän kuin mitä sä maksoit niistä silloin aikaisemmin. Eli se jätskikiska-bisneksen arvo muiden sijoittajien silmissä on kasvanut. Totta kai voi myös olla niin, että sillä bisneksellä menee tosi huonosti ja kukaan ei halua ostaa niitä osakkeita. Ja siinä tapauksessa saattaa olla, että sä joudut myymään ne ihan pilkkahintaan pois ja sä teetkin tappiota, koska sä myyt ne pienempään hintaan kuin mitä sä itse niistä maksoit. Eli yksinkertaistettuna, jos yrityksellä menee hyvin, kaikki haluaa sen osakkeita. Jos yrityksellä menee huonosti, kukaan ei halua sen osakkeita. Yrityksiä on monenlaisia, joten totta kai osakkeitakin on ihan laidasta laitaa. Jotkut firmat saattaa olla vanhoja ja vakiintuneita, jolloin niissä se tuottopotentiaali ei välttämättä ole ihan niin kova, tai sitten joku ehkä vähän pienempi teknologiayritys, missä vasta etitään sitä teknologista läpimurtoa, mutta siinä vaiheessa kun se tapahtuu, niin yleensä sitten osakkeen hintakin ampasee ylöspäin. On hyvä totta kai tiedostaa se, että osakkeisiin liittyy aina riskejä, ja ne osakkeet kun ei ole samanlaisia, niin sijoittajat hajauttaa niiden sijoituksia, eli sijoittaa erityyppisiin yrityksiin. Ja näin sijoittajat voi vähentää sitä riskiä niiden sijoitusten kesken, koska jos yksi niistä sijoituksista menee nurin, niin se ei haittaa, koska sulla on niitä sijoituksia useampia kappaleita. Ja jotta sä voit ostaa osakkeita, sä tarvit jonkun välittäjän, esimerkiksi Nordnetin. Ja paketoidaan vielä kaikki tämän videon anti nyt tähän videon loppuun, eli osake on pieni pala yrityksestä, ja jos sä ostat osakkeen, susta tulee osakkeen omistaja. Sä voit hyötyä sen osakkeen arvonnoususta tai osingoista, mutta riskejäkin on.
Ja siksi on tärkeää hajauttaa ne sun sijoitukset erilaisiin yrityksiin ja toimialoihin. Ja sijoittaa vaan sen verran, mitä on valmis menettämään. Osakkeista olisi voinut jatkaa juttua vielä paljon pidempäänkin, mutta pidättäydyttiin tässä nyt ihan perusteissa ja käydään sitten nämä erilaiset osaketyypit ja erilaiset sijoitustrategiat läpi vaikka muissa videoissa. Toivottavasti tämä video selväsi nyt sulle, että mikä on osake. Jos näin on, muista pistää peukkua, pistä meidän YouTube-kanava seurantaan, koska meillä on sielläkin kaikkea muuta sijoittamiseen liittyvää asiaa. Muista opiskella lisää, nähdään seuraavalla videolla. Moikka!